Arvon kansalaiset, minä olen Immu ja tämä on Immun tuomio. Tänään hengaillaan Arkadianmäellä. Tämä on eduskuntaspesiaali. Ette kyllä ikinä usko. Mulla on uusi harrastus. Mä tykkään iltapäivisin katsella telkusta eduskunnan täysistuntoja. Veto hoho! Tää orkesteri vasta on sekasin. Edes Benny Hill Showt aikana ei naurattanut näin paljon. On muuten uskomatonta. Miten tää jengi muistuttaa ihan täysveristä rikollisjärjestöä? Tätä kerhoa johtaa tää MC Jauhojengin pressa näitten lähimpien upseeriensa kanssa, joita myös ministereiksi kutsutaan. Ja salissa istuu sitten 200 taukkia, jotka tekee, mitä pomot käskee. Ainoa ero on vaan se, että gangsterit kyllä käärii fyrkat omaan fikkaan. Mut nää neropatit jakaa fyrkat maailmalle. Mitä eksoottisempaan kohteeseen lähtee miltsi, sitä enemmän nää toopet on täpinöissään. Mun suosikki näistä upseereista on ministeri Tuppurainen, koska se seisoo omien sanojensa takana. Tytti nimittäin lausui hiljattain, että oma kansa ensin ajattelu on vahingollista. Tytti sitten näytti, että tarkoittaa myös mitä sanoo, kun se lahjoitti Uniperin mukana 10 miljardia veronmaksajien rahoja saksalaisille. Hutisalossa on sentään patriotismia jäljellä. Se haluu pitää kansalaisten reisilihakset kondiksessa, kun se muuttaa koko Suomen isoksi polkupyöräbaanaksi. Veneilijöillä Hutisalolla on kyllä vähän huonoja uutisia. Se aikoo ensi kesänä rajoittaa purjeveneilyä, koska se haluu, että tuulta riittää enemmän tuulivoimaloiden käyttöön. Pössyttelijöillä vihreillä on kyllä hyviä uutisia, koska ne haluu laillistaa dullan. Iirishän voisi tarjoa naurunortit koko salille, niin jengi ei olisi niin tärkeänä. Jointit kyllä voi alkaa vähän väsyttää. Sanna ainakin tykkää enemmän valvomisesta. Pekasta mä tykkään kyllä kauheesti. Se on niin internationaali. Itelleen se hommas nuorikon Kolumbiasta. Kun taas härmäläisiä se ihastutti Isis-kissoilla. Salissa mä tykkään katsella Halla-ahoa. Mä ootan aina, että koska se alkaa laulaa sitä Deutschland, Deutschland, über alles biisiä. Hussein Altaella on aina semmonen viekas virne naamalla. Se varmaan vieläkin haaveilee siitä, että se pyyhkäisee israelilaiset pois maailmankartalta. Bile-Ilmaria mä oon katsellut kyllä huolissani. Se näyttää ihan kuivan kesän oravalta. Laihtunut ihan kamalasti. Sitä se Jauhojengin kanssa hengaaminen teettää. Ano Turtiaista kun katselee, niin ei voi kuin todeta, että kaikkea se leipää elättää. Mikä sua Ano vaivaa? Miten susta on tullut tollanen vellihousu? Toi itänaapurin kanssa hengailu on niin munatonta hommaa. Toivottavasti sä pääset nopeasti teston korvaushoitoon. Tiesittekö te muuten, että näillä uuvateilla on hirveitä myllyjä, kun ne kiskoo märkää? Hakkarainen esimerkiksi otti Veera Ruohosta niskalenkin ja yritti suudella väkisin. Veera, mikä sua vaivaa? Sulhan on mustavyö taekwondossa. Miksi et sä vetänyt mavaa suuhun sille sahurille? Mä ainakin olisin lähettänyt teukan Hondurasiin, uuteen hammasremonttiin. Entäs missäs Pakkaleen oli? Sehän on niin umpikyttä, että se olisi kansalaispidättänyt oman puoluetoverinsa alta aikayksikön. Noo, Tompala oli varmaan parempaa tekemistä. Oli varmaan jossain pilipali missikisoissa kiskomassa ilmasta viinaa. Jalliksen kanssa en kyllä lähtisi eduskunnan saunaa. Kun siinä konkretisoituisi se vanha hokema. Jallis, jallis, näytä pallis. Enkä mä jaksaisi kuunnella sitä, kun se alkaa keuliin niillä perintömasseillaan. Merikukkakin taisi traumatisoitua äijästä niin paljon, että se tykkää hengällä nykyään vaan pimujen kanssa. Arhimäki ei muuten käy eduskunnan löylyissä ollenkaan, kun se häpee omaa alastomuuttaan. Jonkun pitää kaiken lisäksi aina jäädä vahtimaan Paavoa pukuhuoneeseen. Ettei käy niin kuin Sotsissa, että se imuroi kaikkien bisset. Saarikko ja Kiuru aina vinkuu siitä uniseksivuorosta. Sehän nyt on selvä. Mut tehän te voitte jäädä vahtii Paavoa sinne pukkariin. Ois sit myös hyvä, että seuraisitte Paavoa kotimatkalla. Ettei se ala potkimaan autoja.
ja saatelkaa se nätisti Finnair Stadionin ohi, ettei se ala heittelee ratsupoliiseita kaljapulloilla. Jos ministeri Marpela olisi vielä duunissa, niin se olisi kyllä ekana löylyissä. Siellä on niin hyvä esitellä uusia kumeja. Turtiaan ei käy saunoissa enää ollenkaan. Se on niin venäläistynyt, että vaan kylpylät kiinnostelee. Mun vanha frendi Petrus Pennanen ei ole vieläkään päässyt Arkadianmäellä, vaikka hinku on kyllä kova. Ei kyllä taida päästäkään, koska Roosan postit menee nykyään turvakotiin. Kuulitteko muuten iloisia uutisia? Roosa lähti hiljattain seksityöläiseksi Sveitsiin. Mutta nyt se on palannut Petruksen kanssa taas yhteen. Petrus on nyt kyllä ehkä maailman onnellisin jätkä. Pääsihän se Sveitsin jälkiliukkaille. En kyllä yhtään osaa kuvitella, mitä Roosa toi tuliaiseksi Petrukselle. Ehkä pari uutta asentoa ainakin, jos ei muuta. Tuomio eduskunnalle. Vasemmistohallitus lähetetään vellihousu Turtiaisen datsalle retriittiin, jossa aiheena taaperoikäisten taloustaidot. Muulle orkesterille lätkästään porttikielto Storyvilleen, kunnes alkaa taas Suomineidon kurvit kiinnostelemaan. Meitsi muuten vieläkin muistuttaa näitä keskirinkeleitä. Ne on niin sairaan hyviä. Ne on muodoltaan pyöreitä ja sisältä onttoja. Vähän kuin Turtiaisen Ano. Ensi kertaa.